Tulitkin, sä oot opettaja. Joo. No. Sitä pitäis tulla kyllä enemmän. He sanoo, että 7 heitä pitäis olla. Tarkoittikohan heitä venäläisiä? Joo, suomalaiset vielä. Aha. Noin! Tämän takia autossa on turvavyö. En tiedä, että kuinka paljon he ymmärtää suomea, kun joku ymmärtää suomea, yksi mies ymmärtää vähän enemmän osaa. Joo, näin se on. Kun he on niin kohteliaita, että he myöntelee vaan, että kyllä he ymmärtää, he mitään tiedä, ymmärtää. Mutta kyllä ne nyt ainakin sen ymmärtää, että turvavyö pitää paikalla. Joo.